Kiitoksia ja tervetuloa uudelle. Yes. Заранее ты заказываешь? Наверное, оно. Сейчас идем, будешь проходить? Нет же, я тут делаю. Здесь сделай, здесь вот здесь я купил. Isä pelata äiti kädestä. Masz potato? No, both.
Io
Oli Japanilla vuonna väkeä. Niitä oli semmosia, toikin itse semmoinen, missä tähdätään siihen. Ennen semmoista. Hey, what's your age? Siellä on niin paljon sitä kaikkea lastenohjelmaa, kun menee sillä ajatuksella, että nyt ollaan niinku lapsen ehdoilla. Tehdään lasten juttuja. Siellä on lasten bingoa ja lasten diskoa ja lasten filmiä.
সেই এমপ্লয়মেন্টের বাইরেও থাইকা সে কাজ করতে পারবে, কিন্তু অর্গানাইজেশনের ভিতরে থাকতে ইন হয়ে কাজ করা আর বাইরের থেকে কাজ করা Kerran mitään tolppaa. Joo. Joo, että me tuolla